Tervetuloa pitkästä aikaa tänne Tekkit kakkosen pariin. Siitä on aika monta kuukautta, kun viimeksi on tätä pelattu kautta nauhoiteltu ollenkaan, niin katsotaan miten tää menee. Muistaaks nää mitään, mikä täällä oli homma nimi. Mä otin vissiin nyt Galacticraftin juttui tekemässä. Jotain, mitäs nää oli? Nää on kompressoreja. Fabrikaattori. Refinery. Niin joo, toi oli semmonen juttu, että voitais tehdä tommonen öljynporauslautta tai joku vastaava. Meillä oli niitä öljyjuttuja täällä jossain tuolla noin lähimmät. Niin voitais kuulkaa tehdä joku semmonen pieni hieno öljylautta. Tai joku semmonen siis poraussysteemi. Meillä on noita näitä blokkeja. Oliko se EMC? Näissä on joo. Oliko näissä? No niissä ei oo. No emme niitä ota sitten. Onks mä tän tutkinut? Mikä sen nimi oli? Iron Blade. Selvä. Otetaan niitä muutama. Stäkki, sillä on varmaan hyvä tää. Se on varmaan, joo se on toi lattia. Lattiablokki siinä. Itseasiassa noikin olis aika hyvän näköisiä. Otetaan niitkin vähän se. No kyllä olisi hyvin noin. Mites näitä tehtiin? No nekin on factory blokkeja. Katsotaas tuolta. Factory block. Joo, rautaa ja stonea. No meillä vissiin rautaa on tossa vähän se. Pari. Ja ihan stonea. No stonea ihan hirveesti joo. Se oli ihan normi stone. Hetkinen, oliko se stone vai cobblestone? Se on ihan stone. Eikä ei cobblestone. Tuolla on stone, mutta saadaan täältäkin kyllä. Ihan tommoista normi stonea. Tuli aika paljon. Ja tehdään sitten noita. Hetkinen. Niin varmaan pitää. Niin mihin? Tuolla on toi meidän tommonen systeemi. Ai, mutta meillä on noita hiton fraktoripokkeja tossa. Moro. Eli me tarvitaan vaan sit se chisel-juttu. Pistäis noin raudat. Noin tonne. Tuo andesaittiin, hetkinen. Mis mulla on normikivi? No en tiedä, heitään tänne. Noin. Ja sitten tosta vähän järjestykseen noita, meillä on helkutisti noita hito. Menikö kaikki? Meni. Ton verran. Sit toi chisel mukaan. Eiks ollu tää? Joo. Sillä pystytään sit tekemään blokkeja. Erittäin siisti. Mitä nyt taas tein? Okei, hypätäis tonne, jos mun auto päällä, niin mikki päällä on. Kaikki on päällä. Huoltotila ykkönen. Ai hitto, tää oli kyllä hienon näköinen mesta. Mitä järkeä. Voitais kyllä käydä nukkumassa. Missä meidän sänky nykyään oli? Ei, onks vielä tuo mökissä? Kyllä se varmaan tuo mökissä on vielä. Joo, täällähän näitä sänkyjä oli. Joo, ja en jaksanut pistää kameraa päälle, ihan jees. Ei varmaan tarvii. Katsotaan sitten joskus. Nyt! Menemme tekemään tänne sen öljynporaussysteemin. Voitais toi puuto sysättää helvettiin. Tai nää pari puuta. Katsotaan, oliks meidän kirves? No, tekis tää jotain hullua juttuja tää kirves. Miten tää toimii? Herra Jumala, mikä ääni. Halo? No joo. Onks tää sitten, kun saatiin paskaks? Ei, kyllä se toi kirves oli. Tarviiks mun sitä tota? Tää on niinku lähimpänä tää.
sehän oli tuo right-click. Mä rupesin miettimään, että mikähän juttu tää nyt oli, että millä ton sai, mutta se oli right-click. Mikä tänne jäi? Pimpparipesä. Mut se on ihan hyvä, että sinne jäi tommonen. Voidaan sitä hyväksikäyttää tossa meidän systeemissä. Otetaan sitä chisel käteen tosta. Tehdään näitä näin vähän se. Muutama tommonen stäkki. Noin. Sillä tehtäis niinku ne reunat tyyliin. No taas toi tos pois. Ah, älä viitti. No terve. Hyökkäs mun kimppuun. Millä ton saa pois? Kirveen. No vaikka tol. Noin. Se on siinä. Sitten vaan. No tehdään tähän nyt tämmönen ihan tämmönen joku tämmönen. Itse vähän korkeammalle pitäisi olla lähde jossain tuolla. Tää on varmaan hyvä korkeus, joo. Pitää ottaa noin pois tosta. Tähän tonne sitten pumppu. Oliks tää muuten... No en tiedä minkä modin systeemi toi on. Eikä siinä mitään väliä on. Tossa on pari sourcea, kolme vissiin. Maybe. Tää on joku tämmönen. Jonkun kokonen. Tosta voitais tulla tänne päin. Herranjumala, se hyökkäs kimppuun. Noin. Vaikka tästä jostain. Ei nyt varmaan tuu symmetrinen. Pitääks katsoa tuleeks? No on se ihan tarpeeksi symmetrinen. Mennään tolla. Noin. Ja sitten me tehdään... Tehdäänkö lattia tästä vai siitä pruskeesta? Katsotaan kumpi on paremmin näköinen. Kyllä se toi ruskea on. Mennään sillä. Tällä tehdään tuon vähän lattiaa. Pustaa vähän öljyn läpi. Meidän pitäisi tehdä pumppuja. Noin. Pumppuja pitää dusailla. Me katsotaan läpällä joku pumppu. Meillä on... Buildcraftissa on pumppu. Iises on pumppu. Ja tuollakin on pumppu. Pitäisikö meidän Buildcraftin pumppu tähän, koska mä luulen, että on Buildcraftin öljyä. Joo, ja sit tota... Missään kohtaa se nyt... Joo, mennään tekemään. Itseasiassa tehdään tähän tota... Oi, saatana. Nopeet tommoset jalat. Aha, ne loppu siihen. Ne loppu aika äkäseen. Muutama lisää. Näkään loppu aika nopeasti noin. Eikö se ei vaan ottanut jostain syystä automaattisesti käteen noin. Noin siihen just. Siihen just, joo. Hyvin menee. Jumakaan. Joo, mä en sen lehmä siitä. Eikö saatuko lammas? Lehmä. Joo, mä osaan. Mä oon hyvä biologiassa. Riittääks yksi jalka? No ei kyllä riitä. Oh my god. Luonnon katastrofi. Öljyä joka puolella. Tuolla on pari palikkaa. Thank you.
Oliko meidän sähkön tuotanto edes? Ei meidän kyllä vissiin hirveesti oo. Missä me nyt ollaan jumissa? Meillä on ne aurinkopaneelit, mutta ne nyt ei ihan hirveesti tuottanu vissiin. Noin. Sitten voidaan tehdä jotain lisäkerroksia tohon, jos jaksaa, mutta katsotaan jaksaaks. Jokut aidat sinne vois kyllä tehdä, mutta sekin on jonkun ihan murhe. Mennäs tänne hakemaan meille vähän kamaa. Tää lähinnä pumppui. Olisiko Jackällä joku pumppu täällä jossain varastossa ja valmiina? No ei oo täällä. Olisiko ne täällä seinällä? Täällä on näitä Buildcraftin juttuja. Tuolla on kuorry. Ei kyllä täällä pumppu olla. Niin meidän pitää sitten saada sen pumppuun sähköä myös. No se on sen ajan murhe. Tää pari pumppua. Pump. Ja Buildcraft. Otas toi Bookmarks tuolta ja pistetään semmoinen tonne. Eli me tarvitaan Iron Geareja. Oliko se Iron Gear? Joo. Miks mun mukaan yhtään gearia? Mä oon puu gearia tuo. No niitä ei oo vaikee tähän. Mitäs noi puut vaikka tonne? Noi saplingit. Puut voi jäädä taskuun. Otetaan tuota yks tommonen redstonea. Tankkeja pitää tehdä buketteja, mulla oli jossain tuolla. Mitäs tankit tarvii? No lasia vaan onneksi. Se ei oo paha. Tuot vähän lasia. Tehdään muutama tank. No 8 saatiin. Varmaan riittää. Sitten buketteja meillä oli. Ironia meillä oli. Redstone meillä oli. Eli tarvitaan vaan noita iron gearejä. No tehdään niitä. Otetaan tuot stikkejä. 4 vaikka tosta noin. Tähän wooden gear eka. Wooden gears. Se on wood gear. Selvä. Noin. Sitten tarvitaan stonea. Toimiksi ihan cobblestone. Kyllä. No otetaan täältä. Cobblestone, noin. Pistää sitä musiikkia vähän pikkusen hiljemmalleen. Vaikka tommonen 10% tosta noin. Mä haluisin tähän yhden modin, mikä vaihtaa nyt musiikkeen, mutta se ei oikein vissiin varmaan toimi tässä. Pitää katsoa. Se on ehkä vähän uudemmin Minecraftin versioille. Noin, ja sitten yksi on meillä aika rauta vähän lopussa. No ei kauan. 4 stackia vaikka tosta rautaa ja tehdään tosta vähän iron gearia. Noin. Onko meidän nyt kaikki pumppuun? No rauta puuttuu näppärään. Otetaan vaikka 2 stackia tosta. Noin. Noin. No 4 pumppua siitä vaikka. Selkeä. Okei, milläs me sitten niinku no joku generaattori voidaan kyllä jysäyttää sinne. Meillä on tota hullua fuelia. Täältä nyt varmaan liikenis näitä. Yhden vois ehkä ottaa sinne. Tarvitaan muuten noita kaapeleita. Oliks meillä täällä jossain tuolla noin fiber cable? Fiber cablea. Niin tarviiks jonkun konversiojutun? Sitten Buildcraftin noita. En mä muista. No nähään kun niin kauan aika kun pelannut, niin ei muista enää näitä juttuja. Vai menikö se suoraan vaan? Mikäs näistä oli? Tossa on generaattori. Oh. Otta vaan yks gene. Miks toi on? Iron furnace. Electric furnace. Alrighty. Eiku tarviiks sen tommosen tommosen. Otetaan läpälyks tommon mukaan. Sit näitä jotain ihme flux cableita. Otetaan
Otetaan vähän noitkin mukaan. Voidaan vähän räjäytellä pommeja taas. Tai noit on laitteet. Ei, käydään kattoo. Mikä homma? Niin taas on yö. No. Nopesti menee. Nopsaa menee joo. Okei, on taas tuo generaattori vaikka ihan ekana. Meillä oli fuelia mukana näköjään. Säätellään tohon vaikka generaattori. Eikö se ole hyvä, että tommonen tulikäyttöinen generaattori olisi niin kuin öljyn vieressä? Joo, armaan ihan jees. Okei. Sitten otetaan tosta vaikka tolleen. Missä se on se source? Valo poistu. Se on tossa. Pistän sen yläpuolelle yksi pumppu. Noin. Jees. Jotain tankkeja kyllä varmaan tarvitaan tosiaan. Siinä on vihreä valo. What does that mean? Aha. Okei. Okay. Otetaan toi meidän fiber cable tuota. Oh, napata vaikka tosta kyljestä. Joo, siihen tarvii sen jonkun konversiojutun, mutta se nyt onnistuu. Baby, oho! Herranjumala. Taas toi... Hetkinen. Räjähtääks tää, jos mä pistän tohon tommosen tolle noin? No, en tiedä, katsotaan. Elämä on jännä aina väliä. Tää nyt tuli semmonen joo. Jätään tällä tonne. Ah, älä mee siihen. Noniin, nyt se meni. Noin. Aha, tolleen. Mahtavaa. Käydä hakee vähän sähköä. Tai niinku polttoainetta. Oliks mun Buildcraftin fluid? Pipe tuo valmiina. Sen vois kattoa kanssa. Katto ihan läpällä. On kyllä tää seinällä, jos on. Transport pipe. Strukture. Ei kyllä taida fluid pipe olla. Otetaan vaikka täältä vähän. Oho. On verran. Taas toi joku fluid. Fluid. No mitä hilloa? Osaan kirjoittaa .com. Wooden fluid pipe. Mites se menee? Tarvitaan tätä ihme pipe sealantia. Slime ball. Do I have slime? Yes. Tosta vähän slimea. Noita pipeja meidän kyllä on tosta noin. Sitten me voidaan päivittää ne tuon inventaariossakin. Kun itse asiassa pitää tehdä se tommottiis. Meikö sinne? Noni. Noin. Oliks meillä niitä tankkeja enää? Ei oo. Siihen tarvitsisi sen lasiin. Tehdään muutaman tankkeja. No tankkeja tosta noin. Hyvä. Vaikka tuota kautta. 8 tankkia. Ja tällä kertaa ei panssari, vaan tommosia ihan lasisia tankkeja, mihin menee öljy. Alright, let's go. Let's go. Okei, missäs meidän fluid pipet on? Tuolla. Otetaan... tohon noin. Ai niin, me tarvitaan... Ei joo, ei tää toiminut tälleen. Muistin just. Ja tää oli se, mikä imee sen sieltä. Mennään takaisin baissiin. Tää on ihme tämmöstä meininkiä. Omituista meininkiä. Ja yksi juttu muuten tolleen tuli vaan tosta, kun on vähän leikkinyt Minecraft-modeilla, Modrintin kanssa. Mikä se on se helvetti? Mä haluaisin shaderit tänne. Voisi olla hito hienon näköinen shaderiltä. Tossa aika vähän on noita pipeja.
Siihenkin varmaan tarvitaan slimea. Mut joo, ois siisti nähdä, miltä tää näyttää shadereiden kanssa tämä näin. Fluid pipe, sit tarvitaan se redstone engine tai ku. Missähän mun redstone engine on? Ai niin, mut hei, meillä on tämmösiä. Taas noita. Mitä redstone engine tarvitaan? Toivotaan, että nyt on kaikki semmonen fiksu, mitä tarvitaan. Joo, siis tää vois näyttää ihan helkutin hienot shaderitten kanssa. Ihan törkeä. Pitääkö vähän tutkia, miten sais pistettyä. On taas toi fluidipaippi. Noin. Tohon. Sitten otan vähän tankkia tuolta. Se menee siihen. Pitääkö tää ylhäältä alas täyttää? No se nähdään kohta. Ihan varmaan menee sähköä. Tonne tarvitaan polttoainetta. Draining the world. Okei, sinne menee tota noin. Ja nyt me saadaan öljyä. Katsotaan miten kauan kestää, kun tää imeet on tyhjä. Elikkä tohon ei tarvinnut tota redstone juttuja. Tohon noin. Ehkä. No antaa sinne olla tommonen. Sitähän mäkin. Mä rupesin miettimään, että eiks tää ime tosta noin kaukaa. Oh god. Vähän oudosti toimii nyt tää. Vai olisiko mun siitä niinku sourcen vierestä pitänyt imeä? Cool, sinne lähtee öljy. Nopealla sitä maailma tossa nopea. Voi muna. Sehän lähtee nyt ihan tonne mestoille. Joo, se menee ylhäältä alaspäin kyllä kanssa. Erittäin hyvä. Ei, nyt se vetää tuota. Aha, mitä nyt tapahtuu? Kyllä se nyt tosta imasee tota noin. Tämähän siisti kyllä tälläkin. Joo, se imee tosta sitä kamaa. Elikkä mun edes pitäis se sourcea varmaan vetää pois. I think. Sitäis pari lisätötteröä tonne noin. Oli meillä 4 noita. Noin. Tää on tohon tämmönen Y-haara. Saadaan 2 tötsää noita, noin napattuu. Joo, olisi kiva nähdä paljon tää imee niinku kamaa tuolta. Tuleeko se mitään enää? Tulee sen. Hyvin hitaasti, mut kyllä tulee. Joo. Okei, elikkä ei olisi pitänyt ottaa sourcea pois. Selkeä. Ei voiko mä ottaa tuot, tehdään tämmönen läppätesti. Otan täältä ku toi source. Noin. Pystyykö ton kaataa tosta noin? Jos mä jysäytän sen tohon koneen kylkeen. Pystyy. No tohon pystyy. Nyt haluun vähän hienomman näköisen tästä. Tai en tiedä hienomman näköisen, mutta tommosen fiksumman. Periaatteessa mä haluaisin ehkä
taas tosta noi sähköt pois, niin se varmaan lopettaa ton imemisen. Ehkä. No ei kyllä varmaan lopettanut. Paitsi siellä on varmaan energia tossa itse laitteessa vielä. No joo. Antaa siihen olla siinä. No, me saadaan kumminkin öljy nyt. Ja sit seuraava homma voisi olla semmonen, että vedetään täältä joku himmeä pipe-juttu tonne meidän baseen, tai kokeillaan noita teleport-pipeita tai vastaavaa. Voidaan imeä noista tankeista öljyt sit tonne meidän baseen, ja sitten vaikka tyyliin suoraan refineriin tai johonkin. Ei, kyllä me pistetään johonkin tankkeen ja sielläkin. Pistetään sielläkin tankkeen ja siitä rataa. Pistetään toi tohon sähköön. No. Voisi ehkä tehdä tuon toisen kanssa tuohon viereen. Tai itse asiassa jos mä pistän tuohon viekkuun kokonaan tällöin. Onko näissä joku raja, miten lähellä nää saa olla toisiaan? Pistetään tuohon tommonen. Sitten vähän tommottiinsa. Vaikka noin. No, ihan jees. Pistetään tohonkin vaikka tuolla. En tiedä tekeekö tää mitään, mut pistetään nyt kumminkin. Ei se varmaan paljon. No kyllä sen ainakin enemmän tulee kamaa tohon uuden pipeen. Alright, sellainen. Nyt meillä on öljynporaus torni systeemi. Se on vähän massiivisen näköinen, mutta ei saa, että koristellaan sitä vähän tähän lisää kerroksia tuohon noin ja kaikkea muuta tuommoista hienoa. Mutta sillai. Se voisi olla kuulla tää episode tässä näin. Jatketaan ensi kerralla lisää. Tehdään tota ensi kerralla vaikka yritetään tehdä tota ne putket tonne meidän baseen. Tai katsotaan mikä putkisysteemi tehdään. Vedetäänkö ihan ronskisti normiputket. Vai kokeillaanko teleport-pipeja? Olikohan niitä muuten fluid-pipeja? No. Eikö se oli void-pipe? Mikä hitti se oli? Katsotaan. Ei ollut void-pipe. Onko tässä edes mitään teleport-pipeja? Voi olla, että ei oo. No ihan sama. Sitten me tehdään ihan normi putkiviritykset. En tiedä minkälaista tehdään. Tehdäänkö se joku semmonen hieno menee tosta kyljestä tyyli tosta alas putki tonne ja mennään tosta maan ali tonne tai jotain. Vai edettekö suoraan semmonen rujon näköinen putki vaan tuolta ilman kautta ja sit suoraan alas. Ei, kyllä me varmaan tuolta maan alta pistetään tai jostain. Koska muuten näyttää ihan hirveä, että se kun se on siellä leijailee vai kun himmeä putki tossa. Toki se voisi olla siistin näköinen. Mut joo, hei, se on ensi kerran juttu. Tällä kertaa tehtiin meille pumppu. Vähän öljyä saadaan tänne meidän hienoon työpajaan. Ja voidaan sitten jysäyttää vähän refinerillä meille lisää polttoainetta meidän rakettiin sitten. Ja silleen. Tääkin pitää pistää jotenkin paremmin, koska me halutaan varmaan imeä tosta reiästä niitä noita fueleita pois. Vaikka jonkin omiin tankkeihin ja sit sieltä pystytään tekemään noita tämmösiä näin fuelkanistereja. Mut joo, hei. Kiva, kun katsot videon. Nähdään taas ensi kerralla. Toivotaan, että seuraava video tulee vähän nopeammin kuin viime kerrottanen, tai se niinku ettei tuu tämmöset hirveet väliä taas. Mut joo. Kiitos kun tosiaan katsotte videon. Nähdään ensi kerralla. Pistäkäähän kommentti, jos tuntuu siitä jotain ideoita kaikkea tollasta, noin saa pistää ihan vapaasti kommenttiin. Mä niitä lueskelen sitten ja sillai. Joo. Tämmönen viritys tänään. Vähän öljyä ja tolleen. Jees, ei mitään. Nähdään taas ja ihmetellään. Moro.